Kiitoksia! Joko me oltais Jyrkä Kotki päässyt siihen pisteeseen, millainen sielu tiskee tulta? Tosin toi ei vielä vakuuta. Kysy uudestaan. Joko me ollaan Jyrkkä Koski päästy siihen pisteeseen, millainen sielu tiskee tulta? Tätä päästä aika liki. Pakko kysyä kerran vielä. Joko me Jyrkkä Koski ollaan siinä pisteeseen, jolla sielu tiskee tulta? Niin kuin Pinotex-mies sanois tähän, uskottava se on. Tähtoisin unohtaa.